Ja jälleen Mox Screencasteja. Tällä kertaa puhumme arraylisteistä. Eli ArrayList. Kirjoitetaan tänne ArrayList. Tämä on tämmöinen lista. Eli tämmöinen säiliö, mihin voi tallennella erilaisia olioita. Esimerkiksi merkkijonoja. Ja jos halutaan tehdä ArrayList, mihin talletaan merkkijonoja, niin se tämän määritellään se näin, ja tuohon pitää tosiaan laittaa se tyyppi niille, mitä sinne sisään listaa talletetaan. Määritellään se näin. No niin, tää vähän huutaa täällä, ja se huutaa sen takia, että tämä vaatii tämmöisen importin tuolta painamalla. Itse asiassa saadaan se import suoraan, add import, noin. Eli siinä pitää olla tää java util ArrayList, taikka sitten java util tähti import täällä. Se arraylista tunnistetaan. No niin, arraylista luodaan sanomalla new. Eli new ja sitten control välilyönti, niin vähän säästyy kirjoittamisen vaivalta. Oho, uusi yritys, control välilyönti noin ja noin ja siinä se on. Eli nyt meillä ohjelma on syntynyt. Lista niminen arraylisti, mikä on tarkoitettu tallettamaan merkkijonoja. Ja tänne listalle on nyt helppo lisätä merkkijonoja. Ja noin, ja laitetaan tänne vaikka merkkijono java. Ja laitetaan sinne jotain muutakin. Laitetaan sinne vaikka mock. Ja vielä lisäädätään osaan ohjelmoida. Eli nyt on syntynyt ArrayList, minkä sisälle on mennyt noin kolme merkkijonoa. No, mitäs kaikkea temppuja tämä ArrayList osaa? Se, joo. Tästä kun painaa tätä maagista pistettä, niin huomaa, että ArrayList osaa vaikka mitä. Se osaa äädätä. Huomatkaa, kun täällä on tämä add tälleen harmaannettu, niin tässä ylhäällä tämä kertoo, mitä se tekee. Joo, ja täällähän on kaikenlaista. Täällä on yksi mukava on esimerkiksi toi size. Elikkä, kokeillaanpas sitä. Mitä toi size? No se varmaan melkein arvaa kaikki. Tästä kun ajetaan tämä ohjelma, niin se kertoo kolme, eli se kertoo kuinka paljon siellä kamaa siellä listalla on. Ja nyt jos tänne lisätään vaikkapa vielä yksi, niin size on niin kuin olettaa saattaa neljä. No, tämmöisen listan voi myös tulostaa. Eli laitetaanpa näin. Tässä on luotu ArrayList ja laitetaan se vaan tähän System.out.println. Niin näemme, että se tulostaa tälleen niin kuin tämmöisissä hakasuluissa tulee nämä kaikki, mitä listalla on, niin pilkulla erotettuna. No me kohta katsotaan, miten osataan listan sisältö tulostaa vähän muunlaisessa muodossa. Tämä nimittäin on tämmöinen oletustulostusmuoto ja ohjelmahan nyt ei yleensä välttämättä halua just, että se listan sisältö tulostuu tällä tavalla. Mutta näin se saa tälleen quick and dirty tavalla tehty. Mutta listalta, no joo, jos tulostusta katsotaan, niin huomataan, että ne on laitettu tälle listalle tässä järjestyksessä. Niin ne näyttää tallettuvan tänne listalle siinä samassa järjestyksessä, missä ne laitetaan. Ja sehän on oikeastaan arvattavaa, kun tässä on niinku tää sana list, mikä jotenkin antaa ilmi, että tämä on lista asioita. Ja listallahan asiat on tietyssä järjestyksessä. Eli ne menee tuossa laittamisjärjestyksessä sinne. Ja itse asiassa täältä, jos me halutaan saada ulos joku tietyssä paikassa listalla oleva, eli tietyssä kohdassa lisätty, niin me voidaan käyttää tätä gettiä. Jos me sanotaan get0, niin
kokeilla miten käy. Se get nolla palauttaa siitä listalta sinne nollantena lisätyn, eli ensimmäisenä lisätyn, eli listan paikalla nolla olevan alkion. Ja toi on listan paikalla nolla, toi java. Ja nyt jos otetaan vaikka listalta täällä getillä kaksi, niin voisi arvata, että toi on nollantena, toi on ekana, toi on paikassa kaksi. Kyllä, aivan oikein menee. No jos me kyllästytään johonkin alkioon, niin se voidaan poistaa. Sanotaan lista remove. Olemme esimerkiksi kyllästyneet mookkiin. Niin. Tehdäänpä näin, että tuossa aluksi tulostetaan listan koko, sitten poistetaan sieltä toi mock, sitten tulostetaan uudestaan listan koko. Niin koko on ensin 4, sitten 3. Ja täällä voi tehdä vaikka näin, että tulostetaan toi listan sisältö ennen poistoa. Ja listan sisältö poiston jälkeen. Niin sieltä se mock häviää välistä. Ja nyt täällä ennen sitä poistoa tämä on nollas, toi on eka, toi on toka ja toi on kolmas listalla oleva. Niin nyt kun se on poistettu, niin tämä on se nollas ja toi onkin nyt eka ja toi on toka. Eli myös se listalla olevien paikkanumerointi muuttuu, kun listalta poistetaan tavara. No mitäs muuta listalta voitaisiin tehdä? Tai listalla voitaisiin tehdä. No listoilta, täältä voi kysyä, että onko joku asia listalla. Eli täällä meillä on erilaista kamaa listalla, niin sitten me voidaan kysyä näin, että hetkinen, lista contains. Onko listalla esim. Sana? Matematiikka. No tämä kontain, tämä palauttaa jotain. Tämä palauttaa tämmöisen totuusarvoisen vastauksen. Eli nyt jos me kokeillaan tätä, niin palautetaan tämä vastaus boolean. Eli boolean on true tai false. Ja jos se on true, niin silloin täällä listalla on toi sana, jos se on false, niin ei. Ja false, siellä ei ole matematiikkaa. Mutta taas jos sanotaan, että listalla onko siellä sana mock, niin kyllä on, se on true. Ja tätä voisit käyttää tälleen hienommin suoraan vaikka ifin sisällä. Näin, eli tässä kysytään listalta, että onko siellä sana mock, jos se palauttaa true, eli jos tämän metodin palauttama arvo on sama kuin true, niin sitten sanotaan löytyy ja muuten ei löytynyt. Ja nyt sanotaan löytyy. Ja niin kuin kokenut ohjelmoija tietää, niin tämä vertailu on true on itse asiassa turhaa. Koska tämän arvo on jo suoraan true, jos se löytyy, niin sitä ei tarvitse enää erikseen katsoa, että onko true true. Eli näin. Mock löytyi, mutta sitten vaikkapa matematiikka. Siinä se vastaa. Tästä tulee false ja senpä takia se menee tänne else-haaraan. Joo. Sitten
Katsotaanpa toisenlaista tapaa tulostaa nämä listan alkeet. Eli tosiaan näin saadaan tämä oletusarvoinen tulostus. Mutta jos haluttaisiin itse muotoilla se tulostus, niin miten se voitaisiin tehdä? No me voitaisiin tehdä näin, että joo, meillähän täällä listalla on kaikilla on nämä paikkanumerot, niin voitaisiin sanoa, että lista get. Anna mulle. On toi kommentti. Eli anna nollas alkio. Ja tulosta se. Anna alkio numero 1 ja tulosta se. Anna alkio numero 2 ja tulosta se. Mutta niin kuin tässä jo vähän aavistellaan, että tämä ei ole nyt oikein hyvä ratkaisu, koska jos me ei tiedetä paljon siellä listalla niitä alkioita on, niin kuin nyt se toimii vähän niin kuin vahingossa. Mutta sitten jos täältä laitettaisiin, pyydettäisiin myös alkioita numero 4 listalta, koska siellä nyt ei sitä numero 4 ole, niin tulee taas tämmöinen ikävä virheilmoitus. Niin. Hyvin samaan tyyliin kuin näitä merkkijonoja tulostellessa merkki kerralla, niin me voitaisiin tälleen tehdä tämmöinen toisto tänne. Eli toista, laitetaan nyt ensin se toistamaan ikuisesti. Toista ikuisesti. Nyt huomaatte, sisennys on mennyt ihan sekaisin tästä ohjelmasta, ei ymmärrä enää kukaan mitään, mutta mä oon laiska ja painan Alt, Shift, F, niin se sisentää sen kuntoon taas. Joo. Eli sanotaan, että toista ikuisesti sitä, että ensin otan listalta nollas asia, sit i kasvaa, sitten tulostan listalta asia numero 1, asia numero 2 ja niin poispäin. Niin nythän tämä alkaa tulostaa tuota listaa, mutta niin kuin huomataan, että listan alku tulostuu tuossa mukavasti noin, mutta sitten tulee tämä urputus, koska se törmää listan loppuun, koska tämä i kasvaa ja kasvaa ikuisesti. Eli meidän pitää rajoittaa, että i, älä kasva liian suureksi. Koska täällä on 4 asiaa, niin laitetaan nyt toi pienempi kuin 4. Mutta taas tässä syyllistytään tähän pahaan rikokseen. Me kovaa koodataan toi nelonen tuo. Koska jos listan pituus on suurempi, niin tämä ohjelma hajoaa heti. Ei se, se on kova koodattu se nelonen, niin se ei toimi. Eli älä kova koodaa mitään. Ja tämähän me saadaan, mehän osataan kysyä listalta sen pituus. Lista size. Niin nyt se size muuttuu tässä tapauksessa arvoksi 5. Eli tämä on tässä tapauksessa vähän niin kuin tämä vertailu, että toista niin kauan kuin i pienempi kuin 5, niin silloin se osaa tämän nollanen, ekan, tokan, kolmannen ja neljännen tulosta. Ja tämä toimii perfect. No joo, tämä tapa tulostella on ihan ok, mutta vähän tämmöinen historian siipien havinaa tässä, että me tälleen listalta kaivellaan, anna sen nollas, anna ensimmäinen, anna toinen. Meillä on olemassa jotain paljon modernimpaa. Tutustumme uuteen asiaan, for-lauseeseen. For. No niin, forkin on toisto. Foria on vähän niin kuin kahta eri tämmöistä versiota Javassa. Nyt tutustumme tässä tämmöiseen niin sanottuun for each-versioon. No se sana each ei täällä koskaan esiin, mutta silti tätä sanotaan for eachiksi siitä myöhemmin lisää, miksi se näin on. Mutta tämä for each toimii niin, että tuohon me halutaan toistaa kaikille listan alkiolle jotain.
niin me kirjoitetaan tähän lista, ja ennen sitä tulee kaksoispiste. Eli nyt tämä tarkoittaa, että kaikille täällä oleville asioille tee jotain. No mitä ne asiat siellä sisällä on? Ne on stringejä. Se tulee tähän eteen. Ja eli tähän nyt sanotaan näin, että koska täällä yksittäiset asiat on stringejä, niin sen takia tähän tulee string ja tähän tulee sitten tämmöinen joku nimi. Ja tämä nimi, tämä nyt saa olla mikä vaan, tämä on nyt esim. Tässä yhteydessä sanotaan sitä sanaksi. Ja sitten tulee kaksoispiste ja sitten tulee tämän listan nimi. Eli mitä tämä nyt tarkoittaa? Mitä tässä nyt tapahtuu, niin nyt täällä forin sulkujen sisällä tämä sana muuttuja on käytettävissä. Eli tässä määritelty muuttuja sana on täällä käytettävissä. Ja tämä muuttuja sana saa nyt arvokseen yksi kerrallaan täällä listalla olevat merkkijonot. Eli kun tätä foria käydään läpi, niin ensimmäisellä kerralla tämä sana on yhtä kuin tämä näin, java. Toisella kerralla tämä sana on mock, kolmannella kerralla se on toi, neljännellä kerralla toi ja viidennellä toi. Eli tässä tapahtuu tämmöinen niin kuin automaaginen teko, eli tämä java ovelasti osaa laittaa meille tämän sana-arvoksi yksi kerrallaan näitä listan alkioita. Ja tulostetaan tämä, niin se tekee mitä halutaan. Eli täällä jokaiselle listan alkiolle käydään sanomassa yksi kerrallaan tämä, että tulosta se omalle riville. Katsotaan tätä vielä tällä debuggerilla. Eli käynnistetään tuosta debug file. Siinä meillä on tuo pysäytyspiste. Ja nyt lähdetään eteenpäin. Niin huomataan, että nyt meidän ohjelmaan tulee muuttuja. Meille tulee sinne muuttuja lista. Näin. Ja listan tyyppi on ArrayList. Ja tuossa se sanoo jo, että sen size on 0. Sinne lisätään yksi alkio. Ja size kasvaa 1. Täältä me päästään kurkistamaan sen listan sisällä. Että ahaa, joo. Listan paikalla 0 on java, joka on string. Sinne mennään taas eteenpäin. Listan size kasvu 2 ja listan sisällä on nyt paikassa 1 sana mock. Ja mennään eteenpäin, niin lista täyttyy. Eli huomataan nyt, kun on ohjelma edennyt tänne, listalla on 5 asiaa, listan size on 5 ja listan asiat ovat java, mock, osaan ohjelmoida ja niin poispäin. Eli siellä koneen sisällä on just se, mitä me oletettiinkin. Ja nytten menemme tähän for-toistolauseeseen. Ja nyt alkaa magia. Eli ollaan tässä valmiina. Ja nyt kun mennään ensimmäisen kerran tänne forin sisään. Näin. Tänne ilmestyy tämä muuttuja sana, joka on nyt täällä forin sisällä käytettävissä. Ja siinä muuttuessa sana on nytten, java on laittanut siihen tämän ensimmäisen listalla olevan alkion. Sitten mennään forin toisen kerran, noin. Ja nyt muuttuessa sana on toinen forin sisällä. Anteeksi, toinen listan alkiosta. Ja taas edetään, mennään uudelleen foren sisään, niin muuttujassa sana on se kolmas alkio. Ja näin automaattisesti tämä for aiheuttaa sen, että tosiaan lista tulee käytyä läpi. Ja tämä on siinä mielessä hieno, että ei tarvitse välittää ollenkaan näistä eri alkioiden, että missä paikka numerossa se on. Tämä vaan toimii ja tekee sen automaattisesti. Mitäs muuta listoista? Listan voi lähettää myös metodille parametriksi. Tehdään tällainen metodi.
public void ja public static void ja annetaan sille nimeksi tulosta. Ja sanotaan, että tämä saa parametrikseen listan. Arraylist. Ja sanotaan, että se nimi on täällä vaikka sanat. Ja tehdään niin, että tämä tulostaminen viedään pois täältä mainista. Ja tehdään näin, että se lista voidaan lähettää tänne tulostettavaksi. Sitten meillä voi olla joku toinenkin lista täällä esim. Otetaan tuosta vähän kopioidaan. Vaikka tämmöinen lista kuin maat. Eli siinä on tämmöinen eka lista ja täällä on toinen lista. Ja nyt tällä listalla maat tänne tulee vaikka add Suomi. Maat add Norja. Maat. Add Uusi-Seelanti. Ja nyt tämäkin halutaan tulosta. Eli tämä tulosta on nyt tämmöinen yleiskäyttöinen metodi, että sille voidaan antaa mikä tahansa lista, missä on näitä stringejä ja se tulosta. No miten sitten tämä tulosta metodi nyt sitten toimii? Niin just opittiin se hieno for. Tärkeä on tämmöinen maaginen näppäin, kirjoitetaan F-O-R-E ja painetaan tabulaattoria, niin oho, noin se osaa jo meille muodostaa se arva, että me halutaan käydä tällä maagisella for-komennolla läpi tämä lista. Eli täällä sen listan nimi on sanat, ja siitä otetaan tuohon muuttujan sana aina yksittäinen alkio. Tehdään tämmönen, että tämä meidän tulostus on tämmönen hieno versio, näin. Eli että se tulostaa tähän alkuun tämmösiä vähän tähtirivin. No, ei tuohon vaan tuonne ennen tätä foria ja sitten forin jälkeen. Eli nyt suoritetaan se, niin se nyt enemmän tai vähemmän tekee tämmösen hienon raamin, mihin se tulostaa noi ja sitten se tulostaa noi tuo. Joo. Ja minkä takia tästä tehtiin metodi? Miksi me ei vaan laitettu tätä koodia ensin? Että jos tässä tulostetaan, niin laitetaan se koodi tohon. Ja jos tässä sitten tulostetaan, niin laitetaan koodi tähän. Eikö tämä ole ihan yhtä hyvä? No, tämä alkaa näyttää jo aika ikävältä. Tämä on pitkä. Ikävä lukee. Ja mikä tässä nyt erittäin ikävä, niin tässä sama koodinpätkä, tämä tulostus. Tämähän on, tekee täysin saman asian kahteen kertaan. Eli tässä on, tämä on ohjelmojen pahin synti, on copypaste. Se huomaa, että tuossa on käyttökelpoinen koodi, kopioidaanpa se tuonkin. Ja kopioidaanpa se vielä kolmanteenkin paikkaan, ja neljänteen, ja viidenteen. Ja sitten jos me halutaankin, että joo, ei me haluta tällaista tähteä tähän tulostukseen, vaan me halutaankin tommonen, vaikka tommonen väkäinen, niin sitten se sama muutos pitää tehdä tännekin. Ja sitten jos se on sadassa paikassa, niin se pitää tehdä samaan paikkaan. Ei ollenkaan hyvä. Ja parempi idea onkin just, että tämä copypasten sijasta meillä on tämä metodi, joka tekee tämän asian. Eli se ohjelman logiikka, joka sen asian tekee, se on kirjoitettu vain yhteen paikkaan. Ja sitten vaan kutsutaan tuossa, että tulosta, noin. Ja sitten tänne voidaan tehdä muutokset tänne, jos päätetään, että tämä tulostusasu muuttuu vaikka tällaiseksi, niin sehän toimii sitten kaikkialla. Tässä noudatetaan ohjelmoinnissa, puhutaan tämmöisestä kuin try-periaatteesta, joka tarkoittaa do not repeat yourself.
Älä toista itseäsi. Eli älä kirjoita copypastea koodiin, vaan käytä esim. Metodeita poistamaan copypasta. No niin, tämä screencast päättyy tällä erää. Eli muistakaa, ei copypastea koodiin.